Valtteri Kemppi, vanhempi konstaapeli. Juha Salonen, vanhempi konstaapeli. Moi. Ajokorttia katteltais. Kukas sä olet? Nousitko sä vähän ulos sieltä autosta? Niin sulla on taskuissa jotain. Koska sä oot viimeksi sitä käyttänyt? 3 päivää sitten. Ja sä oot 3 päivää tämmöstä veristä ruiskuu pitänyt taskussa vai? Tehdään toi humetikku nyt sit kuitenkin, niin katsotaan kuin siisit käy. Ei kyllä tuu viivoja. Tää on ihan puhdas testi. Joo, sakkoa kirjoitella varmaan vaan tuosta kulkunevon kuljettamisesta oikeudetta. Joo. Niin 28 päiväsakkoa, 6 € kappaleen, 168 €. Tästä on matkaa pari kilsa. Poliisi soittaa konstaapeli Salonen, morjesta. Minkä ikäinen äijä se on? Joo, selvä. Niin onko se semmonen kaveri, että sillä on hampaita? Lähti Helsingin suuntaan. Selvä. Me peräs vaan hetken matkaa, me saadaan näköyhteys siihen. Niin nyt kun me tullaan täältä sun takaa, niin siinä kohtaa kun me ollaan sun takana, niin jättäydy vaan suosiolla pois sitten. Onko se kortti tuskin vaan? Ei, mitään korttia. Ikinä ollut. 120 oli kevyesti vauhtia, tossa kävi Piantareellakin. Katsotaan. Ja kääntyy tänne. Ravattulaan tulee alas Hämeentielle. Turvavyöt on vissi takana kiinni. Joo, nyt se pysähtyy tähän Satiaismäkeen. Tulee sulos sieltä. Kohta me vittu ihan oikeet hermostun. Ihan oikeesti. Viekää minut vittu nyt vaikka johonkin vittu lämpöiseen tästä. Joo. Niin. Mennään. Niin. Eikä tää vittu riitä jo. Vittu kohtaatte kumpakin päähän silleen, että tuntuu. Miellyttävä asiakas. 1,28. No, katsotaan mitä auto pitää sisällä. Kansallisurheilua. Piippu löytyy ja käydään tässä Terveyskeskuksessa verikokeessa. Ihan kun me tietää mikä tässä on homma. Niin... Terve. Terve. Mitä se Mikäs teki? sulla nyt murheena on? Älä kuvaa! Se on kielletty! Sä nyt et ala täällä yhtään saata. Älä komentelemaan ketään. Hei, mua ei kuvata ilman lupaa. Kuvaa ilman lupaa. Lauhditte vaan. Kuvatko ilman lupaa? Mulla on tässä hyvä ote. Älä kuvatko ilman lupaa. Sitten Anno. Suomen poliisi pistää mulle vastaan! no niin, pistää. Tämä yrisyy. Joo, se... Nonni. Hauskaa. Oh. Näin Turussa. Mikä ihme ukkeli sä oikein oot, kun sä nyt tommoseksi heittäydyit? Apina saatan.